ihan nimittäin niin, että tänään meni maailmankirjat meidän kylässä sekaisin. Kekkonen tulee tänne. Urho Kaleva Kekkonen. Kekkonenko tulee tänne? Minun pari! Oisa sä nyt kaunis, kiitos, kun mie olisi tämän kylän ainoa ihminen, joka saa liekutella presidentin maakuntaviiriä. Kun Kekkonen saapuu tänne, minun käytökseni taika lumoaa hänet ja kenties hän vie minut mukana. Me harjoitamme nyt virsiä ja menemme sitten lausumaan ne Kekkoselle. Ja rakastan sinua. Annatte dynamiittipötkylät, minulla on kiire. Me ei voi luvata, että minun heikko mieleni pystyy torjumaan Kekkosen lihaa. Herras tasavallan presidentti. Kaikki meidän unelmamme risteytyvät siellä. Mitä Kekkonen käy? Mieni puolelle tänne! Mie voi tehdä valituksen! Kekkonen rankaisee ja kiduttaa ihmisiä pienimmästäkin asioista. Ootko siellä suunnittelemassa ottaa attentaattia? Toiminta lähtee räjähdysmäiseen kasvuun!